Siitä se sitten lähti. Kaikenlaista. On se kyllä helvetti. Tätä toimisto. Room. Ja sitten punaisissa 2 kappaletta voi tehdä varavuoteita. Täällä oli jossain joku vitun vohjekin. Ai tossa. Kyllä mahtuu popolaa. Pistorasiaa taas ympäri. Hollia. Ei huono. Wow. Ihan siisti mesta. Hyvät on valot ainakin. Hyvin laitenta. Ai. Legendaarinen punainen boksi. Kylppäri. Ja WC. Ja hirveä iso peili. Ai, toimi. Tässä on nämä matkasängyt. Ei ne ollut matkasängyt, kun nämä kassisängyt. Mitäs se on? Voi että. Kelan järjestelmät pahasti jumis. Noni. Persaukkis, ettei saa passia. Kiinnostaa ihan pitusti. Ja hieno. Tää päätys ei enää upea. Pieni keittiö. Grillimikro ja mustaa jääkaappi. Vedenkeiti hämöttää sen. Kellari. Ei huono. Tuossa joku ilmastointipempeli. Pyyhkeitä ynnä muita kyllä vittua paljon. Riittää, kyllä riittää. Naapurille voi laittaa teet nuliaiseksi. Wow. Ai että parhaat pistorasiat. On. Toimii. Toimii. Missä se nyt toimiiko? Tässä Helsingissä. Mitä Helsingissä? Tuossa on jännä talo, kun niillä on peililasit. Varmaan helvetin kalli. Mitäs silloin väliin? Toimii. Yöklassinen. Siisti mesta on kyllä. On. Ei ole valitettavaa. Ei. Tällainen. Pyyhkeitä löytyy perkeleen näitä. Enemmän kuin ennättää käyttää. Check out. Vähän sellainen Ruotsin laivaviilis. Ei nyt kumminkaan. Isompi hytti. Joo. Se on moi.